Ja nyt siellä tulikin jo jälylaite. Siellä on Fortson Supermajori ja täällä ratissa istuu Alamisen Erkki. No minä katsoin, että eihän tällä aja Erkkikään, mutta kyllähän se ajaa. Ja nyt Erkki, saat kertoa tästä töistä vastasi. Tää on ihan palvellut kiltisti, mitä tää mulla on ollut viime syksystä. Poljetin sen tuolta ruotsinkieliseltä alueelta tuolta Etelä-Suomesta. Toiko sä sen ajamalla niin kuin tää yksi kaveri vai millä se tuli? Miklas Pirulla näitä muuten kuljettelee kuin ajamalla. Ajoiko sä nää? No totta ihmeessä. Mistä sä nyt haittain sitten? Tammisaaresta. Siinä on muuten hitsin pitkä matka. Mä olin itse viime kesänä Tammisaaressa, se on nätti paikka. Ja sä ajoit sieltä Jämsään sitten kuinka kauan? Menihän siinä muutama tunti. Sano nyt paljonko, menikö 15? Jotain sinne, ei tainnut riittää. Mites tuliko jonoja siinä Hangontiellä perään? Ei, tämähän kulkee vallan perskeleesti, ei. Paljosta huippunopeus on? Kyllä kai, tää jotain 50 menee. Tää on kauhea kulkemaan. No mitä veikkaat sijoitukseksi? No pitäis puolustaa viimevuotista hopeatilaa, en tiedä onnistuu. No niin, me kaikki pannaan peukut pystyyn.